maailman sinisin taivaan.
Thank you.
esittää myöskin meidän tää biisinikkari Esa Marjamäki. Ja sitten komppikitarassa tuolla meillä on Mia Parkkonen. Ja sitten näitä kannuja on täällä aika hienosti mätkinyt tuo Kai Parkkonen. Niin. Tässä päästään siihen kohtaan, että otetaan vielä yksi Parkkonen, eli tuo meidän soolokitaristi Janne Parkkonen. Ja minun nimeni on Kristiina Johansson. Kiitos, kiitos. Sitten meidän osalta lähtee se viimeinen biisi. Ja se on Täysi kuva. Nyt uskuu mun polvet. Eihän jännitä enää. Ei jännitä enää ollenkaan bändiä, eikä jännitä yleisökään. Tää oli hyvä! Revengers! Rautalanta ja ralli Englannilla lausuttuna äsken syyllistyin tekeröön virheeseen. Näin englanniksi äänetä vaan sillä lailla niin kuin ne on. Niin kuin ne sanotaan. Ja tästä pitää antaa lisäpisteitä ihan vaan siksi, että näitä solisteja aina välillä, naisia ollaan nähtykin tänäänkin jopa kaksi, mutta tässä oli vielä kitaristina, ja taas hänellekin ihan oma tapoja. Toivottavasti joku vuosi meillä on sellainen rautalankabändi, missä on kaikki naisia. Minä odotan sitä vuotta ennen ne lopetaan, ennen kuin sellainen bändi tulee. Tämä oli uhkaus. Kohta jatketaan.